kansalaiset Medborgare. Vaikka lentäminen aiheuttaa vain alle 4% ilmaston lämpenemisestä, on se kuitenkin tuiki merkittävä henkilökohtainen valinta. Se on nimittäin helpoin, nopein ja halvin tapa saastuttaa ilmastoa. Meillä on tässä oikein kiva tolkummaa 101 vuotta. Minkä takia sitä täytyy vasiten lähteä helvettiin tätä joka vuosi? Mä oon petturi! Lentopäästöjen arviointi ei ole mitään helppoa hommaa. Netistä löytyvissä laskureissa on ihan valtavia eroja. Esimerkiksi arviot Kanarian lennolle vaihtelee 650 kilosta 1700 kiloon. Ja se matematiikka ja tiede näiden takana on uskomattoman monimutkaista. Sen verran voin sanoa tästä ICAO:n laskurista, että sen luvut on ehdottomia minimimääriä. Se ei ota huomioon polttoaineiden tuotantopäästöjä, muita kasvihuonekaasuja, sirruspilviä tai sitä, että päästely tuolla lentokoneen lentokorkeudella on arvioitu tuplasti haitallisemmaksi. Näiden lisävaikutusten suuruudesta ei vaan vallitse vielä riittävää tieteellistä konsensusta. Morjesta. Olisiko sulla ihan pieni hetki aikaa? Voidaan kasvot plurrata. Muutetaan äänet. Lomareissu Kanarialle. 650-1700 kiloa. Tuntuuko se yllättävältä? Se on aika paljon. No itse asiassa ei se ehkä kauhean yllättävältä tunnu, koska kyllähän niistä nyt on ollut koko ajan puhetta näistä ilmasto-ongelmista ja tuosta lentämisestä. Että. Työmatka Brysseliin 350-650 kiloa. Työlentojen päästöjä ei tosin merkitä henkilökohtaiseen hiilijalanjälkeen, vaikka niitä tietysti kehoitetaan välttämään. Tuleeko lennettyä paljon lomalle myös? Liian paljon, kun miettii sitä, että aika paljon muuten miettii arjessa sitä, että kuinka paljon kuluttaa itse henkilökohtaisilla valinnoilla ilmastoa. Työmatka Oulusta Pekingiin 600-2700 kiloa. Työasioissa välillä on se niin, että on parempi mennä sitten, kun on syytä. Lomareissu Taimaahan 600-3000 kiloa. No minä olen niin kuin sanoin, että en täällä kukaan elä, kaikki on samanlaisia. No, mutta ei sille maan pitää. Tein sen testin siinä, minä en saanut kuin 25 000, että sen arvon siinä, että noin 4 hengen verran minä saastutan jatkuvasti. On se hiilijalanjälki aika iso, kun minä lorskuttelen. Niin tässä on tässä on Jaakko. Terve. Hei, moi. Tietää, tunnetteko Jaakkoa ollenkaan? Jaakon tarinaa? Ei. Jaakkokin on lähdössä tänään reissuun vai mitä? Minnekäs sä oot lähdössä? Hongkongiin. Ja tää on Jaakon kolmas Aasian reissu tänä vuonna. Okei. Okay. Ja siitä tuleekin sitten aikamoiset päästöt. Et se on noin niinku 10 tonnia Jaakkonen sun päästö. Mitäs mieltä sä oot siitä? Anteeksi. Mä vaan haluan pitää hauskaa. Ja en ajatella, että joutuisin vastuuseen. Nyt Jaakko on kuitenkin tullut tänne ja haluaa vähän niin kuin häpäistä itseensä näin niin kuin julkisesti. Ja, niin ei teillä mitään tämmöisiä samanlaisia haluja ole? No ei kyllä ihan hirveästi. Että mä luulen, että me pärjätään jo tälleen. Ette halua, että teitäkin niin kuin rankaistaan jollain tavalla? No mielellään ei. Lentäminen ei ole kuitenkaan ainut tapa matkustaa. Mä tulinkin tänne Jyväskylään haastattelemaan mun päästösenseitä Mikko Valtosta asiasta. Sensei Mikko Vartunen! Ensimmäisessä jaksossa mä soitin Mikolle ja se pääsi siinä fleksaamaan, että se oli just reissus. Italiassa juon upeassa maisemassa tällä hetkellä aamukahvia. Monilla jäi kuitenkin epäselväksi, että miten ihmeessä Mikko oli sinne Italiaan päässyt. No mä pääsin sinne Italiaan junalla ja vähän sitten myös lautalla Itämeren yli. Kuinka kauan matka kesti? 13 vuorokautta ja siitä oli sitten matkustuspäiviä 5 vuorokautta. Paljon matkat noin maksoi? Noin 500 euroa. Paljon päästöjä? 140 kiloa. Minkälaista se oli? Pääsin hyvän ystävän kanssa matkustamaan, mistä on kiitollinen. Ja tuntui hienolta ja eksoottiselta olla 7 vuoden tauon jälkeen Pohjoismaiden ulkopuolella. Miksi matkustit? Se oli työmatka. Tutkijan työhön kuuluu kansainväliset konferenssit. Yhdistin siihen sitten myös 4 päivää
lomailua 2 päivää Kööpenhaminassa ja 2 päivää Berliinissä. Työlentoja ei lasketa henkilökohtaiseen hiilijalanjälkeen. Miksi et siis lentänyt? No ensinnäkin halusin oppia tämmöisen kestävän matkailun taidon ja Euroopassa se junalla meneminen on varmaankin paras vaihtoehto. Mulle tämä on erään aikakauden loppu. Kyllä musta tuntuu, että mun lennot on nyt ehkä lennelty. Mä oon lomalentänyt lapsesta saakka ja aikuisijällä ton MyClimate-laskurin mukaan 11 tonnin edestä. Hyi saatana! Ja sen lisäksi vielä työlentoja päälle. Ja koska hävettää niin paljon, niin mä aion nyt poistaa kaikki Instagram-kuvat ja YouTube-videot, jotka liittyy lentämiseen. Mut samalla kun tää on jonkun aikakauden loppu, niin tää on myös jonkun uuden alku. Ja itse asiassa nämä mun suurimmat haaveet, niin kuin Trans-Siberian juna tai purjelaivalla purjehtiminen Atlantin yli, on vielä ihan ok. Jos tämmöset vähäpäästöisemmät reissut kiinnostaa, niin Facebook-ryhmästä Maata pitkin matkustavat löytyy käytännön neuvoja. Ja mä annan vielä 2 muutakin vinkkiä. Eilen julkaistiin lentolakkokampanja, jonka tarkoituksena on saada meidät vähentämään lentomatkustamista. Ja viime viikolla oli hyvä Hesarin juttu, jossa puhuttiin siitä, kuinka valtiot tukee lentoliikennettä. Lentämiseen suorastaan kannustetaan. Hyi saatana! Linkit näihin kaikkiin löytyy alhaalta. Mä en näe henkilökohtaisesti tätä lentämisestä lommista niin kauhean pahana asiana. Ensinnäkin mä oon jo pitkään tykännyt enemmän kotimaan matkailusta. Mä oon tehnyt sellaista Welcome to Finland-sarjaakin, käykähän katsomassa. Ja toisekseen toi maata pitkin matkustaminen ulkomaille on musta aika innostava ajatus. Lentoliikenne on kutistanut maapallon niin pieneksi, että sä pääset rahalla mihin tahansa maailman kolkkaan jossain vuorokaudessa. Mut nyt lentämisen jälkeisessä ajassa maapallo on taas valtavan suuri. Mieti kuinka suuri matka on mennä maitse ja meritse ja maitse jonnekin tulimaahan. Jos mä joskus sinne vielä pääsen, niin silloin matkailu on taas sitä eeppistä. Todennäköisesti tulet niinku täysin sekoomaan. Mitä järkeä tuossa on?